Sisu in English means courage. Tiukka sisältä tilaa. 250. Asen rupee tiukka sisältä. Action. Pitkä oikein hidas tiukka kirjaa vähän yli nypyn. What is the Finnish courage? Let me give you an example. Okay, climb in a tree and jump down from there. So that doesn't mean sisu. That is the courage. That's stupidity. That is exactly. So sisu, we can relate very much that in the motor racing. Example, you're trying to rally car in a forest extremely, really fast. Siltä oikea loiva tiukka, aukee ylinypy oijon 8, huomio on nyppy kesken oikeen täys jarruvuus, on nyppy jarru 2, nopea ja silta. And you need courage to able to break late. Oikeen täys, meni ylinypy oijo, ja vasen täys oijo, jarru 100, oikeen koo tiukka sisältä, mä en tilaa, tiukka sisältä, mä en tilaa. Huomio paljon varo 120. To go throttle really early. Go very closer to the apex of the corners. Jatkuu vasen täys sisältä. Rata. Pitkä vasen oiva. Mene sisältä. Jatkuu. Nyppy keskeltä lyhyt. Jatkuu vasen täys. Mene sisältä. Auki yli nypyn. 150. Pitkä oikee eri kirraa. Vähän tilaa.